Kun on tehnyt paljon töitä elokuvan eteen ja tallettanut sen yhteen paikkaan, esimerkiksi ulkoiselle kovalevylle, niin kannattaa siinä vaiheessa, kun töitä on tehty jo pitkään, ottaa varmuuskopio koko siitä projektista ja elokuvista, mitä siihen on kuulunut. Varmuuskopio tehdään tältä failista ja sieltä katsotaan täältä alhaalta backup copy. Täällä on erilaisia mahdollisuuksia ottaa, että copy project and media into folder, eli koko projekti, tai pelkästään copy movie and media, eli ainoastaan yksi elokuva. Kannattaa tässä tapauksessa, missä tässäkin työssä on useita eri elokuvia, niin ottaa tämä koko tämä projekti talteen, jolloin tämä alkaa sitten seivata näitä erillisiä elokuvia, mitä tähän projektiin on tehty. Sitten meillä tulee mahdollisuus ottaa ne jonnekin kohteeseen. Ja täältä voidaan etsiä sitten sopiva paikka, missä ne säilyy. Ja ne kannattaa olla yleensä jollakin ulkoisella kovalevyllä esimerkiksi. Mä pistän ne tänne Elements D-nimiselle ulkoiselle kovalevylle. Siellä mä olen selkeästi luonut tämmöisen nimen kuin Varmuus Magic Ope. Nämä kannattaa aina hyvin harkitusti tehdä nämä nimet, että ne sitten löytyy selvästi täältä. Selkeästi löytyy täältä, koska niitä täytyy myöhemmin etsiä. Jos ei sitä tee siitä tiedostoa tai sitä kansiota etukäteen, niin voi myöskin luoda uuden kansion, jolloin ne tulee sen uuteen kansioon ne kaikki ne tiedostot, mitä nyt säilytään tänne varmuuskopiona. Eli OK. Niin ohjelma alkaa tehdä töitä ja seivata niitä tehtyjä töitä, tehtyjä elokuvia ja kaikki ne efektejä tänne kohdekansioon. Etenemisen näkee täältä alhaalta tämmöinen vihreä palkki tässä lisääntyy. Kun ohjelma on saanut tehtyä tämän varmuuskopion, niin tulee ilmoitus "The project has been activated to the following folder." Eli nyt nämä kaikki nämä työt, mitä ollaan tehty, on talletettu tänne D-varmuus Magic Ope -nimiseen kansioon. Eli nyt me ollaan varmistettu se, että jos nämä jostain syystä tuhoutuu nämä meidän tekemät työt tässä yhdestä tai toisesta, niin ne on kuitenkin löydettävissä tältä toiselta ulkoiselta kovalevyltä. Se auttaa nukkumaan yönsä rauhassa, ettei tarvi pelätä sitä, että kaikki kun aamulla
alkaa uudelleen tehdä, niin mitä ei löydykään sitten, niin ainakin ne löytyy täältä. Voimme tarkistaa vielä tämän, että ne olivat varmasti siellä, minne ne haluttiin. Eli tässä on element D, ja tässä on varmuus OP, ja sieltä löytyy suuri määrä näitä tiedostoja, jotka on sinne luotu. Tässä on tämän varmuuskopion Magic Edinburghin oma tämä tiedosto, mistä se aukeaa tämä Magic Edinburgh-ohjelma. Tarkistetaan vielä, löytyvätkö nämä varmuuskopiot täältä toiselta ulkoiselta kovalevyltä. Eli nehän tallennettiin tänne Elements D ulkoiselle kovalevylle. Avataan se ja selataan sieltä tämä varmuus Magic OP, näin. Ja nyt avataan se kansio. Siellä näkyy olevan suuri määrä nyt näitä tiedostoja, mitä sinne on talletettu. Ja tässä näemme tämän Lux-nimisen tiedoston, joka on tämä Magic Edinburghin oman sovellutuksen tiedosto, mistä avautuu tämä koko tämä editointiohjelma. Siinä on tämmöinen symboli, missä on kolme tuommoista sinistä palkkia päällekkäin. Ja avataan se, niin katsotaan, löytyykö tämä varmuuskopio sieltä. Eli tähän asti tehdyt työt. Ohjelma avautuu. Nyt sinne ilmestyy tämä ohjelman ikkuna. Ja loading, loading, loading. Eli se nyt lataa näitä kaikkia tiedostokansioita, mitä tänne on luotu, ja nämä työt, mitä me ollaan tänne talletettu. Eli siellä näyttää olevan ihan sama työ, mitä me ollaan tässä työstetty. Eli kaikki nämä elokuvat, erilliset elokuvat, mitä olen tässä tehnyt, niin ne ovat säilyneet täällä ihan samanlaisina kuin siinä alkuperäisessä. Eli tässä on se onnistunut varmuuskopiointi, joka varmistaa sen, että myöhemmin löydetään nämä työt, vaikka tämä alkuperäinen työ jostain syystä tuhoutuisi. Kun tehdään semmoista elokuvaa, missä on järkevää tehdä useita pieniä elokuvan pätkiä sisältävä kokonaisuus, niin kannattaa luoda tämmöisiä lyhyitä erilaisia elokuvia varten uusia kansioita tähän projektiin sisälle. Tässä kun olen tehnyt tätä Magic-opetusohjelmaa, niin olen tähän eri aiheesta tehnyt omia lyhyitä elokuvia. Eli täällä on esimerkiksi näiden kuvien asettelusta, niiden siirtämisestä, leikkaamisesta, tekstien teosta ja niin edelleen. Näitä erillisiä kansioita, minkä näitä erityyppisiä elokuvia, mitkä tähän kokonaisprojektiin kuuluu, tehdään seuraavasti. Tässä on
yksi elokuva, minkä mä olen nyt tehnyt tänne näistä efekteistä. Ja nyt mä haluan luoda tälle varmuuskopion tekemiselle ihan oman kansion. Se onnistuu täältä ylhäältä plus-merkistä napsauttamalla, niin tähän tulee uusi kansio. Se on nyt tämä Lux 01, koska tämän koko tämän projektin nimi on Lux. Oikea hiirinäppäintä käyttäen se voidaan nimetä uudelleen, eli rename movie. Ja laitetaan sinne vaikka 92, mulla on semmoinen järjestysnumero tässä, ja sitten vaikka varmuuskopio, ok. Eli tänne muodostuu nyt ihan tyhjä tämmöinen näitä raitoja sisältävä kansio. Ja tänne voidaan hakea nyt sitten uusia materiaaleja. Esimerkiksi mä täältä haen nyt tämän tehdyn esityksen tästä varmuuskopion tekemisestä. Kun se tulee tähän haettavaksi, niin tulee ilmoituksia esimerkiksi siitä, että halutaanko, että sen koko muutetaan samaksi, mikä tässä koko tässä projektissa on, että nämä kaikki elokuvat tulevat samalla tarkkuudella. Ja adjust on se, että se hyväksytään. Eli tässä on nyt tuotu tänne varmuuskopio kansioon uusi esitys siitä, että kuinka näitä varmuuskopioita tehdään.